Hyvää huomenta. Tervetuloa seuraamaan Rosebud-lavan ohjelmaa. Meillä on aamun ensimmäisenä vieraana kirjailija Anja Koskiennes, joka on kirjoittanut kirjan Musta ja valkoinen protestisukupolvi, kuohuva kesä 68 Yhdysvalloissa. Tervetuloa, Anja. Kiitos. Vuodesta 68 on nyt kulunut tasan 50 vuotta, ja sinun kirjasi pohjautuu vuonna 68 tekemiisi haastatteluihin, kun kiersit kesällä Yhdysvalloissa. Miltä tuntui palata näinkin kaukaiseen aiheeseen, kun aloit kirjaa tehdä? Se oli hirveän jotenkin kiinnostavaa. Hiljalleen siinä niinku heräs. Mullahan oli se aineisto kyllä, ja mulla oli kirjoitettuna siellä semmoisia tekstejä, joita mä voin käyttää hyväksi, niin mä voin palauttaa mieleen kaikenlaisia muistoja siltä vuodelta. Se oli, mutta se tuntui myös hirveän houkuttelevalta sen takia, että hyvin monet asiat nykyään Yhdysvalloissa muistuttaa jotenkin tilannetta silloin. Että se, niin kuin sillä se houkutteli, mutta tuntui myös niin kuin aluksi piti kerätä sitä muistimateriaalia aika paljon. Kyllä. Sinähän olet siis jo käyttänyt tätä aineistoasi heti sen kesän 68 jälkeen. Eli mihin käyttöön se aineisto päätyi silloin? Mä olin silloin 23-vuotiaana freelancer-toimittajana. Mä tein Yleisradiolle suunnitelman tämmöisestä 10 ohjelman sarjasta, jossa mulla oli tarkoitus haastatella amerikkalaisia nuoria tapahtumista ja ilmiöistä, joita silloin oli maailmassa ja etenkin Yhdysvalloissa. Ja silloinhan todella tapahtui. Vuosi 68 oli semmoinen mullistusten vuosi joka suhteessa. Ja etenkin Yhdysvalloissa se oli niin kuin tavallaan hurja vuosi, koska silloinhan muun muassa Martin Luther King tapettiin ja Robert Kennedy tapettiin, ja siellä oli hirveästi kuohuntaa. Opiskelijat osoittivat mieltään Vietnamin sotaa vastaan, ja koko maa oli jonkinlaisessa käymistilassa. No, kun lähdit sinne nuorena suomalaistyttönä vuonna 68, niin Yhdysvallathan oli sinulle jollain tavalla jo tuttu paikka. Kerrotko hieman siitä? No, mä olin ollut vuonna 61-62 vaihto-oppilaana Yhdysvalloissa, ja asuin silloin White Plainsissa New Yorkissa, ja olin tutustunut sikäläisiin oloihin, oppinut kieltä tietenkin, ja mä kävin semmoista koulua, joka oli integroitu. Siellä oli eri kansakuntien tai rotujen edustajia, ja aika paljon oli valkoisten ohella, tavallisten niin kuin protestanttien ohella, juutalaisia, oli afroamerikkalaisia, hyvin monenlaisia opiskelijoita tai koululaisia. Hienoa. Miten tämä matkasi alkoi? Kerrotko, mistä lähdit liikkeelle ja miten tämä kesä 68 eteni, missä kaikkialla kiersit haastattelemassa? Menin ensimmäiseksi tietenkin New Yorkiin. Mä halusin tavata tätä mun perhettä, ja yritin löytää sieltä mun koulukavereitakin, mutta useimmat oli lähteneet opiskelemaan muualle, että sieltä ei oikeastaan silloin kesällä löytänyt juuri ketään näitä mun koulutoveroita, mutta sieltä New Yorkista mä sitten siirryin Chicagoon Greyhound-bussilla, ja Chicagossa mä olin viikon tai vähän yli, ja sieltä jatkoin matkaa sitten sinne niin kuin länsirannikolle. Lähinnä mä olin San Franciscossa, Berkeleyssä ja Oaklandissa. Sehän on 3 kaupunkia, jotka on aika lailla yhdessä. Siellä mä olin varmaan kuukauden verran, ja sitten sieltä lähdin etelämpäin aina tuonne Meksikon pohjoisosaan. Mä vaan kävin siellä Meksikossa, en oikeastaan siellä haastatellut ketään. Ja sieltä menin Uuteen Meksikoissa, mulla oli taas haastateltavia, ja,
ja sitten takaisin Denverin kautta Chicagoon, jossa oli demokraattisen puolueen puoluekokous, jos tuli aikamoinen hässäkkä, mellakka, poliisimellakka, ja sieltä New Yorkiin. Joo. Sinullahan on tosi todella paljon näitä haastatteluja tässä kirjassa, niin kuinka löysit nämä haastateltavat ja kuinka helppo heitä oli lähestyä ja suostuivatko he helposti haastateltaviksi? No se oli kyllä ihan helppoa, mun täytyy sanoa. Et keneltä tahansa, mullahan oli semmoinen kauhean iso magnetofoni. Keneltä tahansa melkein mä kysyin, että voisinko mä haastatella, niin suostu. Mutta siis tietenkin mua helpotti suuresti se, että no siellä niin kuin New Yorkissa oli aika helppo kysellä ihmisiltä vaan kadulla. Ja sitten Chicagossa mulla oli semmoinen tämmöinen musta koulukaveri Lilia nimeltään, joka sitten introdusoi mut siihen niin kuin mustaan kulttuuriin, koska hän asui siellä niin kuin melkein gettoalueella. Ja hänen kauttaan mun oli helppo lähestyä muitakin. Ja hän niin kuin esittelikin joitakin ihmisiä, joita kannattaisi haastatella. Ja ylipäänsä niin kuin, se oli hirveän tärkeä kokemus, se nimenomaan tämä Chicagon vaihe, koska mä pääsin jotenkin sisään siihen niiden niin kuin ajattelutapaan. Silloinhan oli musta valta oli nousussa kovasti ja nämä mustat ja valkoiset oli aika lailla erillään toista, vaikka varsinaista virallista segregaatiota tai rotuerottelua ei ollut pohjoisessa valtiossa, niin ne kuitenkin oli ihan omissa yhteisöissä. Ja monet niin kuin mustat sanoi, että mä olen ensimmäinen valkoinen, jonka kanssa mä olen keskustellut ylipäänsä vuosiin. Että se oli aika, mua hämmästytti se suuresti. Ja sitten siellä San Franciscossa oli taas sillä lailla, että kyllä kun mä menin ja kysyin, että saisinko mä haastatella, mä olen Suomesta, niin ja teen radiolle ohjelmia, niin ei siinä ollut mitään ongelmaa.